coming up. Thank you.
Vaihe. Molemmilla oli tämmönen elegantti tämä viimeinen kyllä. Me ollaan kaikki kuitenkin MM-tuloksia pelaa. Ei niin neljänteen olisi tarvinnut osua. Jäi taakse muut täällä. Laittaa vielä kilpailevat striimit. Upein treenistriimi. 100 katsoja edes. Nekin menneet kaikki. Kyllä. Se on se, että se hauska tietää, että jos nyt olisi menossa joku VPN harjoitus. Niin kuin kumpi saa enemmän kattilla. Silleen puolueiden niin ei kyllä tämä T-parin suhteen, että mun puolesta saisi molemmat hävitä. Nyt on jo hävinnyt, minä voin hävitä seuraavaksi niin todennäköisesti. Joo. Sama. En osannut. Molemmat jäi taakse. Tämä on pihalla. Se on se ainut, kuka siinä hyppää tällä hetkellä.
paistettu. En tiedä, saattaa olla se 2-3 puolesta vielä tyyli. Thank you.
hieno, hyvä. Kyllä, nyt riittää. Se on kovaa viimeinen peli. Ei pidä vaan huudu. Saa levättä. Onhan ne voi.